No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisten nimi on Jontnoloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että milloin seuraavan kerralla menen äidille. Joo. Elikkäs mä en nyt mene. Mä pidän kuukauden vapaa äidillä. Tai äidiltä. Eli mä en mene ensi viikonloppuna. Kun mulla on 28 päivän keikka, niin ei mene. Ja sitten en mene helmikuussa ollenkaan. Mä olen niinku 1, 2, 3, 4 viikonloppu täällä helmikuussa. Seuraavaksi, ainoa itse asiassa 1, 2, 3, 4, 5 viikonloppu täällä. Kämpillä. Ja seuraavaksi minä menen sitten 29 päivänä äitille. Ja mä olen sitten maalis, huhti, touko ja kesä kuuaja äitillä. Paitsi että en mä varma oo koko kesäkuuta äidillä, jos mä menen munamarkkinoille tänä vuonna, niin mä olen yhden viikonloppu pois, mut muuten mä oon sitten kesällä tai kesäkuussa aina äidillä. Et joo. Eli mä olen taas 29-1.6. saakka aina äidillä sitten. Joo. Ota pienen tauon äidistä ja joo, mä haluan yrittää oppia viihtyä täällä viikonloppuisinkin. Niin siksi mä otin nyt 5 viikonloppua pois. Tai siis, että mä olen täällä 5 viikonloppua täällä, koska mä haluan oikeasti olla välillä myös täällä ja yrittää opetella viihtymään. Kuva, en mä kerkeä opettele itteni viihtymään täällä, jos mä olen vaan maanantaista torstai, niin välillä on hyvä pitää. Ja sekin on ihan hyvä, että mä saan omaa rauhaa. Kukaan ei häiritse minua, jos mä haluan vaikka laulaa ja YouTube-videoita tai jotain muuta. Ne äiti ei ole häiritsemässä. Näin on. Siksi mä haluun nyt pitänyt viedä lomaa äidistä ja niin poispäin. Menen taas sit 29 päivänä äidille helmikuuta 2024. Mä välen siinä 3 ja 4 paikalla taas menen. Niin kuin aina. Joo. Joku kysyi, että joku livessä kysyi, että no mitä mä sitten teen, jos en mene enää äidille, niin mä vastasin
No samaa kuin äidillä, eli pelaa plekkaria. Vaikka nyt ei pysty hetken aikaan pelaamaan levyllisiä pelejä, mutta pystyhän sillä ainakin pelaa Emi Mistiä ja sitten pystyy Fortnitea pelaamaan ja jenne. Kyllä sillä pystyy onneksi digitaalisia hetken aikaa pelaamaan, mutta joo. Mut joo. Tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Hyvää uutta vuotta tänne kanavalle. Tilathan mun kanavan ja pistä ilmoituskello päälle, että missä mitään videoita kannattaa tehdä. Joo, näin on. Hyvää uutta vuotta 2024. Tämä on mun ensimmäinen tämän vuoden outro. Joten hyvää uutta vuotta teille kaikille.